Hei, tervetuloa kirjailija Markus Nummi tähän Kultin ja Rosebudin lavalle. Kiitoksia. Joo, ja Helsingin kirjamessuille 2024. Ihan ensimmäiseksi, mä sanoin hänelle tuossa aikaisemmin hieman, kun juttelimme, että minä yritän olla kehumatta ihan nolon paljon tätä kirjaa, mutta tietäkää, että se on ihan todella hyvä. Yritän kestää. Yritä kestää, joo. ja mä oon siis itse sain tämän tänään luettua loppuun tämän kirjan ja vielä siis pyörii niin paljon ajatuksia ja tunteita tästä kirjasta, että varoitin häntä myös, että saatan pillahtaa itkuun jossain vaiheessa, jos luen yhden katkelman tuolta, mutta koitamme kestää senkin. Mutta kaiken kaikkiaan, ja tämä kirjahan on jo huomioitu Hesarissa ihan niin kuin todella niin kuin upealla arviolla, ja myös Suomen Kuvalehdessä oli hyvä juttu tästä just eilen. Joo, niin oli ilmeisesti toi Parnassossa aluperin ollut haastattelu, kyllä. Joo, totta, juuri näin. No mutta miltä tämä nyt tuntuu, kun olet täällä taas ja tällaisin fanfaarein? No se on vähän niin kuin hämmentävä ehkä sen takia, että mä joskus yritän ilmaista asian sillä tavalla, että kun mä en ole itse asiassa lukenut tätä kirjaa, mä oon pelkästään kirjoittanut sen. Eli mulla ei ole sitä kokemusta siitä ikään kuin lukijana, niin siinä on aina vähän niin kuin, on siis tietysti on hirveän imartelevaa ja innostavaa ja rohkaisevaa, että saa positiivista palautetta, mutta myös hämmentävää. Kyllä mulla on aina semmoinen, että miten mä oon nyt huijannut heitä ikään kuin, että koska mä näen siinä niin kuin sanoja ja tekstiä ja vielä sitä rakennetta ja niitä rakennuspuita. Ja mä siinä mielessä en ole vielä ainakaan lukenut tätä kirjaa, mä olen vain kirjoittanut sen. Onko muuten sellainen hetki, jos sanotaan siis 2010 tuli sun edellinen romaani Karkkipäivä, niin olisiko nyt sellainen hetki, että sä voisit lukea sen lukijana vai tuleeko sitä ikinä kirjailijalle? No ei ehkä täydellisesti. Et siinä on tietysti Karkkipäivän osalta on semmoisia erikoisia piirteitä, että siitä tehtiin useita näytelmäsovituksia, että tavallaan siihen tuli toisenlaisia kerroksia päälle ja oli, niin kuin, oli ensimmäisenä oli Kom-teatteri ja sitten oli pari muuta, jolloin tavallaan sitä, se on jo menee aika lailla sekaisin niin kuin nämä eri kerrostumat, mutta ei täysin ehkä koskaan. Mun mielestä sitä Karkkipäivää ja tätä teosta yhdistää siis ehkäpä jollakin tavalla, mä kuvailisin sitä, että tämä tarina itsessään tai traagisia tarinoita ja se on jollain tavalla lohduton tarina, mutta siellä on myös tosi paljon toivoa. Miellätkö itse samalla tavalla nämä vai näetkö sitä niiden kahden yhteyttä? No kyllä se on ehkä tärkeää, se on ehkä sellainen perus niin kuin mentaliteetti tai käsitys maailmasta ehkä, että onko maailma niin kuin jotenkin yksinomaan jonkunlainen. Ja mä en ehkä ajattele niin, ja mä en myöskään ajattele niin, että tavallaan kun kuvataan niin kuin jotenkin rankkoja ja traagisia asioita, että se olisi jotenkin niin kuin se pohjimmainen todellisuus, vaan sen rinnalla on myös niin kuin ne hyvät ja positiiviset asiat. Mutta helposti tulee tavallaan semmoinen ajatus, että tämä nyt on totisinta totta, kun tämä on niin kamalaa. Mutta mä en niin kuin ajattele tällä tavalla. Sitten toinen asia, elementti. Nyt sit mun pitää olla aina varovainen, koska vaikka mä en ole lukenut tätä kirjaa, niin mulla on hirveä houkutus niin kun alkaa selittää sitä. Ja sitä mä en saisi tehdä. Mä voin pysäyttää, jos meinaat spoilata. Koska se ei niin kun kuulu mulle pätkääkään. Et nyt mä yritän niin kun valita sanani tarkkaan ja oikein, mutta tietysti se yksi siinä tausta-aineistos, jota mä tätä varten keräsin, että tässä oli niin kun pitkä. Tämä oli monivaiheinen ja tämä alkaa jostain 90-luvulta, kun olen haastatellut mun äitiä, Pirkko-äitiä ja Liisa-tätiä, jotka ovat kotoisin sieltä Etelä-Pohjanmaalta, jo mihin miljööseen tämä liittyy, niin ikään kuin heidän tarinoissaan, siis siellä oli nämä traagiset asiat, mutta siellä oli aivan hirveästi niin kuin naurua koko ajan. Tai kerrottiin jostain kamalasta asiasta ja sitten kohta naurettiin niin kuin täyttä päätä. Ja tätä ei ehkä ole ihan siinä suhteessa tässä teoksessa, mutta et siellä ikään kuin tässä miljöössä ja niissä hahmoissa, jotka on ollut kirjan hahmojen esikuvina, niin siellä oli kaikenlaista tyyppiä. Ja siellä on myös ikään kuin semmoista koomista tai hullukurista, niin kuin arkista
hassuutta. Toivottavasti jotain jää nyt myös. Nyt mä alan puuttua jo lukijakokemuksia. On. Ei, mutta kyllä, joo, siis kyllä se on ehdottomasti mun lukijakokemukseni on se, että siellä on se siis elämä itsessään. Joo. Sehän on sitä, että valojen ja varjojen vaihtelua ja sitten se, että sillä tavallahan juuri siis karjalaisena samaistuin tähän kovin paljon, että yhtä aikaa niin kuin, tai eka itketään ja sitten rätkätetään päälle ja sitten vähän kumpaakin. Joo. Ja mun mielestä, no niin, nyt ihan ensinnäkin tämän niille, jotka ei ole vielä takakantta lukeneet tai Hesarin arviota tai muuten tutustuneet kirjaan, niin tässähän sit ollaan vuonna 1938 Tarvajoella, kuvitteellisessa Tarvajoen kylässä käräjillä, joka ja semmoisen sikiön lähdetys, eli laittoman abortin tai sellaisen tapauksen vuoksi. Ja siihen se saa aika isot mittasuhteet siellä kylällä. Siellä on useampi ihminen, siis 40 ihmistä käräjillä. Mä heti sotkeudun sen verran, niin kuin tämmöinen historiallinen tarkennus, että ei ollut niin kuin siis ei ollut laittomia abortteja siinä mielessä, ei ollut laillisia abortteja. Että tavallaan ei ollut, abortti oli kielletty, taivahan, piste. Taivahan tosi, joo. Nyt. Ja tässä on tavallaan näitä erilaisia historiavaiheita, mutta nyt mennään takaisin siihen, mutta, joo, ei, joo. Mutta siis ihan loistava, hyvä tarkennus, arvostan historian faktapenana tätä. Joo, ja tämän romaanin keskiössä on Viljatäti, joka asuu siellä opettajaveljensä kortteerin yläkerrassa, ja hän on hieman tämmöinen, hän näkee kaikki kylän tapahtumat siitä omasta pienestä ikkunastaan, hän on hieman tämmöinen, miksikä kutsuisit häntä? No paikalliset sanoo niin kuin toistaitoinen tai puolijauhoinen, eli jotain oli päässä vialla tai hahmottamisessa vialla, että oli ikään kuin henkilö, joka kyllä niin kuin pystyi seuraamaan kaikenlaisia tapahtumia, luki paljon, mutta ei sillä tavalla uskaltanut osallistua mihinkään maailmaan sen koulun, missä hän asui, sen koulun pihapiiri ulkopuolella. Kyllä, joo, ja sitten sehän syyt siihen selviää myös tämän romaanin kuluessa. Mutta kuinka paljon tässä, tuolla jälkisanoissakin sanot, että olet uuttanut tähän, tai inspiraatiota saanut tähän romaaniin todellisista tapahtumista, niin kuinka paljon tässä on sitä itseään? No, mä vois taas niin kuin sanoa vähän ristiriitaisesti, että kaikki tässä kirjassa on totta ja kaikki tässä kirjassa on kuviteltua. Ne on niin kuin tietyllä tavalla kumpikin asia on totta. Eli että siellä on ikään kuin pohjana, oikeastaan aika lailla kaikessa on tiettyjä niin kuin todellisia tapahtumia. Siellä on ikään kuin, mä oon käyttänyt tämmöisiä käräjäoikeuden pöytäkirjoja ja niiden liitteenä olleet poliisikuulustelupöytäkirjat ja sitten näitä tarinoita, jotka niin kuin tietyn välillisen matkan päässä on sitten sieltä todellisuudesta. Mutta sitten taas kaikki siis on kuviteltua siinä mielessä, että mitään asiaa maailmasta me ei niin kuin suoraan minkään kirjan sivuille saada. Eli ne on tavallaan, se on aina sanallisesti niin kuin tulkittua. Siellä on aina, oli sitten poliisikuulustelupöytäkirjasta tai mistä tahansa, siinä on jonkinlainen niin kuin tulkinta ja se kieli välissä. Että tätä tarkoitan tällä, että siinä on tämä kaksoispuoli, mutta noin yksinkertaista, että kyllä tässä on aika paljon sitä faktapohjaa, joka on niin kuin innoittanut mua, mutta sitten aika monin tavoin mä olen sitten sitä niin kuin sotkenut tai niin kuin edelleen sekoottanut, edelleen kehittänyt sillä tavalla, että oikeastaan tässä vaiheessa, jos kysytään jostakin sieltä yksityiskohdasta kirjasta, että onko toi niin kuin perustuuko, oliko tämä todellinen henkilö vai ei, niin mä en ihan aina muista enää täysin varmasti, että siinä on sen verran sitä olen ehkä onnistunut omassa mielessäni sotkemaan myös. Joo, ja mun mielestä se itse asiassa ole niin kuin sanoit, että kaikki on keksitty ja kaikki on totta, että mun mielestä sillä ei ole välttämättä niin jotenkin välttämättä merkitystäkään, että niin paljon kuin se meitä aina kiehtoo tänä niin kuin tositapahtumien ja tämmöisen autofiktion aikoina. Mut ehkä tietysti se, millä tavalla se on sitten taas, tai sillä todellisuudella on niin kuin merkitystä,
siinä miten mä ylipäänsä tulin tavallaan tämän aiheen äärelle, että taas voisi noin kevytmielisesti sanoa, että se on hirveän hyvä juttu, koska kyse on niin kuin, siellä on taustalla on ihmisiä, joille olen sukua tavallaan, että siellä on ollut mun äidin tätiä ja setiä, ja voisi sanoa näin, että se on aivan erinomainen juttu, nyt hyvin kevytmielisesti, että jos sukulaiset on tehnyt rötöksiä, että mitään parempaa ei ole, koska silloin on ja vielä parempi, että on jääty kiinni. Joo. Ja kaikkein paras, että on saatu tuomio. Joo. Koska silloin on ne oikeuden pöytäkirjat, on ne kuulustelupöytäkirjat, on niin kuin saatavilla, ne jää jäljelle. Tietysti pitää heti tarkentaa, että se on hyvä, että ne ei ole liian läheisiä sukulaisia ja mielellään siinä saa olla tämä reilut 80 tai 80 vuotta, mikä näistä tapahtumista on, jolloin niihin on niin kuin jotain etäisyyttä. Joo, kyllä, koska tämähän on se siis historioitsijoiden, tutkijoiden aarea, että just siis kirkonkirjat ja sitten käräjäpaperit on aikakausia, että ei ole oikein muutakaan, minkä mukana mennä. Joo, ja sitten se erityinen, ehkä tässä aineistossa jotenkin olennainen juttu tai olennainen semmoinen jännite tai draama tulee siitä, että ikään kuin tässä mun tausta-aineistossa, siis käräjäoikeuden pöytäkirjoissa, niin kun siinä käsitellään näitä sikiönlähdetysjuttuja, tapauksia, niin siinä on ikään kuin esillä siis mitä intiimimmät asiat näiden ihmisten elämästä. Ja sitten se draama tai jännite tulee siitä, että sitten kun ajattelee sitä aikakautta, ja sitten mä ajattelen mun äidin, mitä mun äiti on siitä kertonut, niin silloin ei, näistä asioista ei todellakaan noin kevytmielisesti tai ylipäänsä raskasmielisesti tai millään tavalla niin kuin puhuttu. Eli yhtäkkiä nämä ihmiset, jotka elää tämmöisessä hyvin semmoisessa ajassa, jossa on ihan toisenlaiset tabut kuin meillä, niin sitten ne joutuu poliisin kuulustelussa niin yhtäkkiä kertomaan kaikenlaista, mitä ne ei kerro kenellekään tai ei ole aikaisemmin kertonut kenellekään. Ja sitten kaiken lisäksi sitten se, mitä tapahtuu seuraavaksi, tämä on siis kuulustelupöytäkirja, sitten ne joutuu sinne käräjäoikeudelle ja sitten vielä luetaan ääneen nämä jutut siellä. Eli tavallaan siinä tulee se jotenkin niin kuin ylittää heidän kaikki normaalit käytös- ja sopivaisuusrajat. Niin se elävän yhteisön ruumiin avaus. Joo, näinkin voi sanoa. Eli ja vielä tietysti se, että se tosiaan koski sitten tässä tapauksessa isoa joukkoa ihmisiä. Kyllä. Tämä on itse asiassa, mä sitä mietin jotenkin tätä, niin kun, nyt kun on ihan tässä viime viikkoina puhuttu tosi paljon syntyvyydestä ja hedelmällisyydestä ja niin kun, tämä keskustelu on kuohunut. Ja sehän on semmoinen asia, mikä on, niin kun, se on yhteiskunnan murhe, että kun ihmiset ja etenkin naiset eivät lisäänny, tai että se, jos se pitkittyy kovin se lapsen saaminen, niin sitten se vaikeutuu ja sitten syntyvyys laskee kuin lehmän häntä, että se on yhteiskunnallinen ongelma, mutta samalla se on hyvin yksityinen asia. Ja, sen, niin kuin, ja tässä mun mielestä myös varmastikin niin kuin, siis tästä eteenpäin, kun ajattelee tämän kirjan aikakaudesta eteenpäin, mihin tämä sijoittuu ja tänne, niin mä näen sen samana jatkumona, että se semmoinen julkisen ja yksityisen välinen tempoilu naisen lisääntymiskysymyksestä, niin se vaan on muuttanut muotoja, mutta se on aina niin kuin kaikkien asia ja yksityinen asia. Joo, tässä olisi hyvin, itse asiassa hyvin kiinnostava just tämmöinen historiallinen perspektiivi ja linja. Ja muistaakseni historiallisen aikakauskirjan tuoreessa numerossa itse asiassa käsitelty just tätä keskustelua, mitä käytiin 50-luvulla, kun aikaisemmin siis abortti ei ollut millään tavoin sallittua ja sitten tuli niin kuin tietyissä rajoissa ensimmäisen kerran niin kuin 50-luvun alussa. Ja sitten se taas niin kuin on osa tätä sitä yhteiskunnan kontrollia siihen syntyvyyteen ja näihin asioihin, mutta nyt en ehkä mene pitemmälle, enkä edes muista kovin osaa nyt aivan oikein tätä muotoilla, mutta lukekaa historiallista aikakauskirjaa tuoreinta numeroa, niin siellä on 50-luvun tästä syntyvyyden kontrolliasiasta kiinnostava artikkeli. Erinomainen suositus kyllä, joo, ja mä voin siis tähän lisätä, että eräs sukulaiseni, siis hän sai
vuonna, olisikohan se ollut 1974, hän sai lääkärin steriloimaan itsensä 8. lapsen syntymän jälkeen, kun uhkasi hypätä sairaalan ikkunasta, jos lääkäri ei tee sitä. Että tämä on, niin kuin, ei ole, ja sitten tavallaan se on aina ollut kovin hankalata ja ei, se vaan muuttaa muotoaan tämä hankaluus. Joo, joo, ja ylipäänsä sitten noin nyt alan mennä hyvin niin kuin sopimattomaan aihepiiriin ikään kuin. Mä alan taas niin kuin selittää liikaa, mutta sanon nyt kuitenkin, kun mä aloitin, eli että on kiinnostava se, että miten et kysymys abortista on niin kuin yleismaailmallisesti pöydällä siis, ja vaikuttaa Yhdysvaltain presidentinvaalien tulokseen ja ties mihin. Et se on oikeastaan hämmentävää, että silloin kun mä oon tätä alkanut kirjoittaa, niin mä oon niin kuin, ei ole ajatellutkaan, että tämä olisi joku, että mulle tämä on ollut historiallinen asia, mutta toisaalta tämä on tematiikka, joka niin kuin on yleismaailmallinen ja aika jolloin suuria vaikutuksia, mihin maailma menee. Joo, joo, ja kehitys ei todellakaan vain kehity. Ei. Joo. Kun kirjoitat kirjaa tai romaania, niin mikä sieltä alkaa ensimmäiseksi nousemaan esiin, koska tässä on niin kuin tosi paljon kaikkia kiinnostavia teemoja, siis yhteisö ja häpeä ja kontrolli ja tämä muun muassa, muutamia mainitakseni, vai lähteekö se niistä tapahtumista? Aivan meidän kesken, tämä on salaisuus, joo. Joo, Hessukin sitten sensuroitan sieltä YouTubesta. yhteisöstä puhuttiin tuossa, tai vähän jo viitattiinkin siihen, ja siihen että miten niinku elämä itsessään ja tämä tarina, siis siinä on valoa ja varjoja. Ja mun mielestä tässä nousi hyvin esille myös se, että minkälainen kaunis asia ja voimavara ne ympärillä olevat ihmiset on. Mutta sitten samaan aikaan yhteisö voi olla myös, niin kun, se ei ole pelkästään, siinä on monta sävyä rinnakkain.
Joo, se on musta aika monimutkainen kuvio, koska siellä on tavallaan, se ei ole millään, siellä on yhteys, jos ollaan taloudellisesti hyvin erilaisessa asemassa, ollaan niin kuin hyvin köyhiä, voi olla 10 lasta, eikä sitä lehmääkään ole, ja ollaan tavallaan vähän sitten niiden arvopalojen varassa, mitä siinä ympäristössä, sitten siinä on toisaalta sitten ihmiset johonkin pisteeseen asti, sitten kyllä auttaa niitä lähimpiä ihmisiä, mutta kyllä se ei niin kuin poista sitä tiettyä epätasa-arvoa tai tätä, että se siellä on tämmöinen jännite, mutta kyllä siis ei ole semmoista niin kuin harmaata tai mustaa, vaan siellä on kaikkea sitten sitä inhimillistä kontaktia ja läheisyyttä huolimatta näistä suurista eroista, missä, että tavallaan sille köyhälle perheelle, niin sitten sille annetaan sitä kurrimaitoa, että kun sitä, jos tämä tätä arvotonta, jos tämä on rasvaa otettu pois, niin ne saa sitten sitä perhe meijeristä. Joo, ja tässä siis mun mielestä tämä on hirveän kiinnostava aika, siis 1938, sekin on yksi näistä romaanisi ansioista mun mielestä, että tämä on hirveän mielenkiintoinen vuosi tai aika, hetki ajassamme, koska se on juuri ennen sotia, ja silloin on ollut siis tosi paljon näitä jännitteitä, poliittisia jännitteitä myös, mitkä tuolla myös näkyy tuossa romaanissa. Joo, että siellä on ollut niin kuin Lapuan liikkeen vaikutusta, ja sieltä on ollut, joku on kyyditetty, joku on yritetty epäonnistuen kyllä kyydittää sieltä, ja siinä on tavallaan, myös jos ehkä 30-luvun loppuun, siinä on nämä lojaliteetit on jo muuttuneet ja horjuneet, että tavallaan ei ole enää sitä, että siellä on se tavallaan kaikkein oikeistolaisin ja väkivaltaisin jengi on joutumassa jo vähän syrjään ja sivuun just siinä sodan alla. Että on tavallaan IKL on kielletty ja niin edelleen. Siinä tavallaan on tullut tämmöinen muutos, mutta edelleen ne on, niin kuin, ne on syvässä monenlaiset haavat ja jännitteet. Siellä on näitä ihmisiä, jotka puristaa sitä nyrkkiä taskussa, kun eivät voi avoimesti niin kuin protestoida. Mutta sitten toinen, mikä tähän liittyy tähän ajankohtaan, siinä on, sanotaan nyt näin taas, kun liitetään todellisuuteen, että se ei ole tämä vuosi, jolloin on tämä mun esikuvaoikeudenkäynti, mutta se on lähellä sitä. Ja siinä itse asiassa oli kaksi erilaista oikeudenkäyntiä, joita mä oon yhdistänyt. Että siinä oli tämmöinen 30-luvun alussa tämmöinen hyväksikäyttötapaus, jonka mä oon tavallaan liittänyt nämä kaksi toisiinsa. Mutta se, miksi se ajankohta on myös tärkeä, että mä halusin siis kertoa sen vähän siitä eteenpäin. Mä halusin sen kertoa myös sit sen sodan yli, jotenkin tavallaan peilata. Siis se pointti on ikään kuin se, että tämä oli hyvin rankka tavallaan tapahtumakulku monille ihmisille. Ja sitten tulee yhtäkkiä sota, ja sitten se on taas ihan toisessa valossa tavallaan, että mitä merkitystä sillä oli tavallaan. Sitten kuolee kamala määrä ihmisiä, ja tavallaan perheissä on aivan toisenlaisia tragedioita, mutta se on se äärimmäinen häpeä kenties sillä hetkellä vuonna 1938 ja hankalia tilanteita. Ja sitten toisaalta sitä niin kuin jollain tällaisessa tarinassa niin kuin peilataan siihen, että tulee sota, pyyhkii kaiken, tai tavallaan asettaa vielä toiseen, ihan toiseen valoon kaiken ja merkitykseen kaiken, mitä siihen asti on tapahtunut. Joo, ja silti jotenkin samaan aikaan siinä koko ajan ihmiset elää omaa arkeaan, niin kuin rakastaa ja tuntee kipua ja surua ja murhetta, niin kuin myös ihan siinä arkipäivässä. Ja jotenkin siis se katkelma, minkä olisin lukenut, jos olisin ehtinyt, niin se liittyy tähän Maijaan ja Maijan tarinaan ja kuinka hän kasvaa hieman kömpelönä tyttönä. Ja se on hänen osansa, koska jonkun osa se täytyy olla. Ja se on muuten se kohta, missä mä ekaa kertaa aloin oikein vollottaa, kun mä luin tätä kirjaa, mutta nyt onneksi ei ole aikaa lukea sitä teille. Mutta se on samaan aikaan, kun jotenkin mullistuksia tapahtuu ympärillä, niin silti aina niin kuin ihmisinä me ollaan tässä. Joo, ja tietysti osta liittyy siihen, että kun tämä on mun äidin tarinoita, joka oli teini-ikäinen tähän aikaan, niin ikään kuin hän korosti sitä, että tässä taas nyt niin kuin palaan näihin taustoihin, mutta hänellä oli veli, jonka nimi oli Ilari, joka haudattiin samana päivänä, kun jatkosota alkoi. Ei siis sodassa, vaan sillä tavalla, että hän oli
varusmiespalveluksia, kohdeltiin, Suomen armeija kohteli poikiaan kurjasti ja hän sairastui ja kuoli. Ja mun äidin yksi kertomus, jota ei ole tässä kirjassa, oli se, että tavallaan kun on nuori, että se oli hirveä tragedia hänelle. Ja samaan aikaan hän niin kuin sit suri sitä, että hän ei voinut mennä jonkun ihmisen ylioppilasjuhliin. Että tavallaan siinä, siinä on nämä nuoret ihmiset, nämä teini-ikäiset, ja niillä on omat touhut, ja ne elää täyttä sitä elämää, ja ne ei tiedä yhtään, mitä siellä tapahtuu sitten käräjäsalissa. Ja se elämä on siinä rinnalla. Kyllä. Hei, ja nyt ihan, tämä on oikeastaan loppukaneetti, en tiedä, haluatko tähän kommentoida jotain, mutta kyllä mä tämän, siis, tämähän on rakkaustarina, eikös olekin, tämä kirja myös. No joo, kyllä se, siitä se alkaa, siihen se päättyy. Joo. Kaunista. Hei, kiitos. Siis valtaisat aplodit hänelle. Kiitoksia tosi paljon haastattelusta ja upeasta kirjasta.